No, hei kaikki taas. Kerron tänään, minä teen videoita teille. Nyt videon ideana on Revenge of the Sunfist, jota vastaava Leinonen sanoi, että mun pitää testata peliä. Ja hei, mähän testaan tätä peliä. Täällä kuulemma PewDiePie on pelannut tätä, joten munkin pitää nyt testata tätä. Tää peli on kuulemma aivan normaali, eikä tässä ole mitään erilaista. Mitä vittua? Ai. Mitä vittua minun korvalle? Okei. Aurinkokalat oli. Ai niin kun aurinkoina on kaloja, ihan loogista. Ei kun onkin tuolla avaruusaluksia. Peniksen muotoisia avaruuskaloja. Tässä ei oo mitään epänormaali. Okei, nää on puhdin reaksi. Paskiaiset, tuo on sitten mun... Okei, okay, iso reikä. Okei, mä pystyn liikkumaan. What? Shoot lever. Oh! Okei. Okay. Oh no, toi on pahis. Huomaa sun. I'm ready to take the sun. Okay. House cake sound, it's not the house. Okei. Okay. I can take the sunfish because I'm a weirdo. I recommend you to get a life because you obviously don't have one, you morbid little obvious twist. Tää oli aika rummasta sanoa. How about some chess? Okay, you worthless one, I will say the magic words. Abracadabra, chukilla doodles. En mä kerran luke. Okay, mun pitää tappaa noin. Yes. Oh god, no te varastella. Ei pitänytkään. Okay, noin tuhotaan. Mä syö. The mind teach you how to fly, press space while in air. Okay. Oh god! Bear monster! Jos mä teen näin. Oh god. The flying farm. Oh god! Oh on! Oh no. Mitä tapahtuu? Mä menen uimaan. Oh, dinosaurus hyppää alas. Toi ihan loogista. Oh, tää dinosaurus kertoo kuinka meidän ihmisten pitää lopettaa muiden ihmisten tappaminen! Koska se on huonosta, okei. Okay. No ei teikkä vahinko. Ihan hyvä. Ihan tuosta dinosauruksesta. A time machine. Joo! Nyt me mennään niinku ajassa taaksepäin, että me mennään pysäyttämään, ettei noi aurinkokalat tulis, koska äsken me oltiin niinku dinosauruksena, niinku mitä silloin tapahtui. Ja nyt me ollaan niinku menossa sinne menneisyyteen tuhoamaan niitä aurinkokaloja, ettei ne pääse hyökkäämään maapalloa. Koska huomasit, että ne tuhoisi ydinräjähyksellä koko maailma. Ai, mennään aikakoneeseen. No niin. Ja nyt me ollaan noin entisaikainen ihminen, eli toisin sanoen ameba. Amebana on rento. Ahaa, me kehityttiin, me saatiin nyt häntä. Oh god! Ah, me ollaan missingo. No niin, se on ihan selvitettävä. Tää me oltiin missingossa. Oh, the next few minutes. A sample will play sound of certain animal. Okei! Mitä? Mikä eläin toi on? Mä en pysty valitse mitään. Aa! Söpö! No norppa on söpö. Oikein, yes! Koukkukäsi sanoi oikein. The bump the head cause you forget flying skill. Perkkeleet, mä inhotan. Aina kun mä löin pääni kattomaan, onhan lentää. There's space to fire fire. Okei, okay, vähän se on niin. Fire! Ei toi ampu, se hyppäs. Aha, lentäviä piikkipäitä. Tää on tuttu tästä. Aha, mulla on käsissä nyt. Nyt me niinku yhdistytään käsikontaktilla ulkomaailmaan, elikkä noihin tähtikaloihin siis. Koska tuon vasemman puolella missä ollaan niinku me. Oikealla puolella on tähtikalat. Tähtikalat yrittää niinku vaan, ne vaan yrittää tulla meidällä. Perkele! Tähtikalat vaan yrittää ottaa yhteyttä, mutta me ollaan sillä, että ei! Me ei arvosta tätä ydinpommennut sille, come on! Tähtikalamaailmassa ydinpommit on normaaleja. Noin! Oh god! Noni. Oh god! Se on tappava kolmio. Se on chili kolmio.
Ah, muuten mennä alas, tietysti. Kun me ollaan ystävästy, että mun pitää hypätä perään. Oi, hitlereitä! Collect all the hearts to progress Führer. Ha, Führer, I see what you did there. God. Oh god! Tappaa moskittoja ja lentävä hymynaama. Ja mä muutuin lukiks. Trollit yrittää tappaa mut. Mut pirkkeele! Noho! No. Okei, kuinka kauan toi ottaa? Voi olla tässä. Tossa voi olla enää. Ja tässä. No. Ei tätä voi. Oho, mä voin ampua noita. Ja muuttaa ne pitti. You got an endless craving for dirt. You need to eat dirt in order to save the human race. You are the last hope. Everything counts on you and your dirt eating. Tuo on niin! Mä muistan, kun katsoin yhtä leffaa, se on ihan sama idea tässä. Use space bar to shovel up and eat dirt. Please, please save us. Go dirt man. Our hearts and minds are with you all the way. Press enter to go eat it up. Oh joo, hyvä, syö sitä! Ihmiskunta pitää pelastua! Pelasta ihmiskunta! Pii taivaalla, kuten huomaatte, maailman galaksit vaan räjähtää, koska numerot ei ole enää normaaleja. Meidän pitää syödä dörttiä niin paljon. Syö sitä, se on hyvää. Well done. You sure taught a dirt lesson too. And top of that, it's that fucking sweet. Way to go. Yes. Hello, this is your keyboard speaking. Hey, miten menee näppäimistö? You call me Glenda. No moikka Glenda, miten menee? I get so lonely. No et sä kyllä voi aika yksinäiseksi olla, kun mä näppäilen sinun koko ajan. If you know what I mean. You don't know what it's like to be the bad guy, to be the good boy behind blue eyes. Just my dream. Okay, I have feelings, I have needs. Sometimes I just want love. Listen, you need me and I need you. Just do me for once a little favor. Stroke me gently. Stroke my space bar. Okay. Oh god! Mä en tiedä, haluanko mä tehdä tätä. No, tää on niin väärin! Tää on niin väärin! Okei. Okay. Tää on kamalaa! Come on, hiljaa! Hiljaa! Come on! Mä en halua tätä! Sun näppäimistä oli muuten silmät tuli tälleen mieleen. Miksi se on peiton alla? Tää on jotain niin kamalaa. Mitä sä sanot? Mei se on, no tietysti. Jaa, please. Okei, että mä nopeasti hoidan homman. Please visit me someday. Gentle stroke my space, but continue. Okei, okay, hammer time! Oh yeah!
What we are made of? Glass. Me olla... Mitä? Nyt huijat, no me ollaan maidosta tehty. Mitä? Katsoksespa. Mitä se teki? Okei. Okay. Onks ne tähtikaloja? No ne tähtikaloja, mä tiedän. No on kolme silmäisiä amebaa, jotka oli aikoinaan ihmisiä. Ei, space. Oh, oh god. What? Ah, nyt mä ymmärrän. My name is X-Bitch. I want to help you. I am trained doctor. I swear to God I can sort out your problems, but first I need your trust. Do you believe me? No. No, mä luotan sinua. Okei, okay, nyt pelataan tohtori. Okei, okay, tietysti noin sun osa. Everybody's dream come true. Your mission start. Good work. Okei, okay. Tää on tuttu jo. No nyt se lähti! Voi paska, aina käy näin. Nice. Aivan näin galaksit syntyi. Hei, nyt on vaan hyvät grafiikat. Okei. Okay. Aha. Pew pew. Tuotukaa pahat avaruus. Aha, mulla on nyt tän tota noi tähtikalojen sisällä, koska tää on niitten verenkierto, kuten huomaatte, se on vähän yksinkertaista. Me kutistettiin itsemme, sen takia me oltiin mennyt suburbia, se oli siellä meidän tiedemies henkilöiden tukikohtaan siellä. Me tehtiin tällaista pienoista konetta, mutta mä tapoin jonkun ihmisen. Oh god, me ollaan nyt ootaan se pää. Oh god, Hawk. Okei, helppo. Pommi. Ah, oh, fuck, se oli siis pommi. Mä ajattelin, että mä saisin siitä pommi. Oh no! Se on bakteeri. Oh god, mä tiedän. Nyt me ollaan niinku aivoissa. Okei, me voidaan ampua kolme, kolme. Kuolkaa te pahat impesillit! Ha! Olen ylivoimainen. Oh god! Ristejä! Yes. Helppo voitto! Tuntuu, että tää ei ole yhtään hyvä idea liikkuu. Asialliset musiikit, jos ei muuta. Oh god, se on... Taneli! Taneli, verenkierron syövyttäjä. Sitten on antaa sulla hengissä. No se on Minecraft. Kyllä mä joku päivä löydän perille jonnekin. Ah! Ilkeä hymynaama. Et väitä minua tällä kertaa. No! Okei, okay, mun piti kuulla. Ha! Mä voitin sut. Yes. Aa, nyt me pommitettiin niitten tukikohta. Nyt me ollaan menossa. Oh god. No ei ollakaan menossa. Ollaan sitten. Kiitos. Tiede. Oh god. Onneksi tiede kehitti meille tällaista, että me pystytään herään kuolleesta. Oh god, se oli ansa. Olis pitänyt arvata. Okei. Okay.
Let's mentiin. Nyt täältä. Op! Oi! Se oli ansa! Onneksi mä oon nyrkkeilijä. Osa päästä tollaset ansat. Mä en tiedä, miten tää liittyy enää näihin starfisheihin, mutta tää liittyy. Siis me ollaan jossain aivoissa tai jossain. Eikö me oltiin karattu sieltä? Voi perkele! Näin käy aina. Fuck! Ei se hypännyt käy tosta. Mistä hyppää? No olihan se. No mitä nyt on koijausta? Tuo tehdään starfisheja. Me ollaan siellä niinku starfishien tekolaboratoriossa. Mä ymmärrän. Hei, Dr. Pop on tuolla. Nyt mennään vähän morjestaan Dr. Popia ja näytetään kuka on Pop ja kuka on ei. Dr. Pop on varmaan ilkeä ihminen, joka yrittää tehdä starfishia. Mä niin tiedän Dr. Pop sun suunnitelmat. Jäit kiinni. Dr. Pop ei pärjää mulle. Nyt nimittäin. So we meet at last, Dr. Pop. Dr. Pop on ovellaan, se menee starfishien aivoihin, jotka se on kehittänyt. Se on super sunfish. Et varmana muuten vallata maapalloa. And with you gone, I won't be able to stop me. Ihan varma. Oh god. Spacey! Kuole! Paha starfish! Yrität pallottaa maailman, mutta... Oh god, se onnistuu. Estän sinut, ilkeä tähtikala! Oh god, laser! Oh god! Turpaan tollaista tähtikalaa! Oh god! Mene pois tähtikala! Lyö sitä! Okei, hyvä tähtikala! Oh yeah! Yes, me voitettiin just! Nyt meidän pitää... Me ollaan tuhottunut kaikki muut tähtikalat. Jes, me tuhottiin koko maapallo. Eikö siis tähtikala ole maapallo? With the destruction of the little cyber sunfish, the sunfish were forced to flee back. Mähän sanoin. At the home planet, Xenibardatska Popotski Kuonikspax. Into Abadaxin Nebula, 9.7 light years away. The invasion has been thwarted. And human race can continue to copulate freely without sunfish interference. You have done good job, mate. Sellainen peli. Oli muutos. Juonelle antaa sen 5.5 ihan sen takia, koska sunfish on lähellä mun sydäntä ja se oli erittäin looginen ja se meni lineaarisesti eteenpäin, paitsi kun me mentiin dinosauruksella, mutta sillä ei ole väliä. Mutta sellainen peli tällä kertaa. Mitä me ensi kerralla pelataan, no se on yllätys. Enkä minäkään vielä tiedä. Hei hei.